Junnu on 7-vuotias pieni lahtelaispoika. Ja silloin kun Junnu syntyi, niin Junnu syntyi elottomana jo. Silloin on elvytetty ensimmäisen kerran ja vuorokauden jää siirrettiin taussiin, kun hän saa semmoisia hengittämättömyyskohtauksia, eikä pysty syömään, keuhkokuumeet paljon, kaiken näköisiä ongelmia. Siellä meni 1,5 vuotta siellä taussissa, eikä selvinnyt minkä takia. Että hän oli teholla ja sitten me haluttiin ottaa hänet kotiin lääkäreiden vastustuksesta huolimatta. Ja mä irtisanouduin mun työstä silloin ja jäin Junnun omaishoitajaksi kotiin, hoitorinki tuli kotiin. Ja sit siitä ollaan päivä kerrallaan selviydytty tähän päivään. Et kohtaukset on vähentynyt, että niitä hengittämättömyyskohtauksia ei enää tuu niin paljon. Edelleenkään hän ei pysty syömään, hän ei kuule kunnolla. Et toisella korvalla kuulee vähän ja kaiken näköisiä ongelmia hänellä on. Sairaalareisuja on paljon. Ja sitten kun se elämä on mustaa, niin se on tosi mustaa. Mutta sitten kun se on hyvä se elämä, niin sitten se on tätä. Et nyt tämä lätkä on tuonut Junnulle sen, että meillä on keino, millä me saadaan Junnu nousemaan siinä kohtaa, kun Junnulla on asiat tosi huonosti. Junnun maailma on ihan musta. Niin sitten me käydään nostaa liigakortteja tai lähdetään katsomaan peliä tai jotain. Että et nyt meillä on siihen keino. Tykkää sit sä pukea tällaisen päälle? Joo. Paljon mainoa. Kyllä. Mulla on ne 3 leppaa. No niin. Vaikka. Junnu. Voi, tyrsky. Miten menee? Hyvin. Sä oot löytänyt hyvän kypäränkin jo. Red Bullin kypärä. Tää on se hynäkin. Tää on hynäkin kypärä. Mut sulla on hienompi. Eikö se ole? Oota, pistä se ton takas, niin kokeillaan kumman on vielä kiskaampi. Sulla on hienompi. Joo. Eikä me oltais ikinä kuviteltu, että peli kanssa ottaa Junnun näin, kuin miten on ottanut. Et Taavi kävi meillä silloin marraskuussa. Eikö se ollut? Joo. Marraskuussa ja paitsi että sen ylävitosen verran, niin katsoi Junnun kanssa liigakortit ja pelasi lätkää. Ja se videoitiin. Muutama päivä siitä Junnu joutui sairaalaan. Elvytyksen jälkeen hengityskoneessa teholle, aika huonokuntoisena. Niin ensimmäisiä kysymyksiä, kun hän hengityskoneesta pääsi pois ja heräsi, että saako hän tabletin, että hän katsoo Taavi-videoa. Että siinä on se voima, mikä hänellä on niistä videoista, mitä hän saa. Ei tarvitse, mä pääsin sinne. Heitä mikkinä lippuun. Tällä voidaan mennä. Ihanaa. Meillä on arkivauma. Tämä on mun suhrakke. Sitten. On Junnu käy kaikki mahdolliset kotipelit kattoo, mitä pystyy käymään. Ja sit se pelaa, eteisessä on silloin mailat ja maalit. Ja se pelaa jokaisen erityistilanteen läpi. Joka ikisen maalin se käy läpi, joka ikisen jäähy se käy läpi. Ja vasta sen jälkeen voi mennä nukkumaan. Sen takia me äänestetään noit viikonloppuisin ja hyvin noin pelit, kun siinä aina hetki menee. Vai vaikka minä valmentamis, vaikka Taavi tekis maalin, sinä tekis Venäjän aukon. Saako Taaville silloin huutaa, kun se tekee maalin? Kannattaako? Etenkin nyt viimeksi, kun oli vielä rangaistuslaukaukset, niin se joka ikisen joutui käymään läpi. Et se ei lopu siihen, kun se täältä lähtee. Se Junnu elää ja hengittää jääkiekkoa, se aloittaa sen aamulla, lopettaa illalla. Taavi Vartiainen on Junnulle se ykkönen. Et Taavi on kaikista kovin pelaaja, mutta on Junnulla monta muutakin. Peli kanssa on tietty lahtelaisena Junnulla se ykkösjoukkue. Tämä on aika huikea päivä, että Junnu saa virtaa tästä päivästä aika pitkäksi aikaa. Et se meidän kiitollisuuden määrä on ihan huikea. Tämä Junnu saama huomio, niin tämä on aika huomattava. Junnu jaksaa tämän voimaa pitkän pätkän taas. Oli hieno pukka ja vielä haalu. No, oli mahtavaa, että se viihdyttää.